Kato Ville. Eiks tuo sun mielestä aika tutun näköinen? On kai. Hetkinen. Eiks toi joku näyttelijä? No, mitäs te täällä? Eipä tässä mitään. Cameo roolissa. Tekö tiesitte tästä? Totta kai. Mä olen tehnyt tätä sen verran kauan, että mä tiedän milloin mä oon elokuvassa ja milloin ei. Ehkä me voidaan vielä paeta. Tehdään näin. Näkemiin. Juttuhan on nyt se, että me ollaan jouduttu elokuvaan. Ja me tarvitaan sun apua, että me päästään tästä pois. Jörgen Braakust, hän on saksalaissyntyinen kirjailija. Tässä ovat Samuli Pietikäinen ja Ville Keskipuro. Kysyä. Hei nainen. Tiedätkö te, miten me päästään tästä elokuvasta pois? Kuin silloin ennen, kun olin kunnossa. Mä juoksin monta sata kilsaa kuntoa radalla. Joo, taidaanpa mennä nyt. Niin, että mä siihen kyllästyin, eikä ollut mulla enää palamista elittiin. Lauluja, lauluja, laulujen perään. Miksi mä yöllä uimapatjalta herään? Anteeksi, en ois Mulle missä voimia kerään. Ja kuuntelen lauluja, Lähdetään päästä pois elokuvasta, tällä häiritsä. Mulla korkea vesisade saa. Miksi itkisin, jos mua laulattaa? Na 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 na. Tää on toivotonta. Saas mä laulattaa.